Katos Hurtta tänne. Ollaan hiihtorenkillä 2 kierrosta takana. Hurtta, kato tänne. Hurtta. Joo. Vähän toispuoleista hiihtoa. Mutta tuleepa tehty. Valkoinen vaihtoehto europarlamenttiin valkoisilta hangilta. 2024 eurovaaleissa Seppo Lehto. Hurtta. Mukana tai ilma kohti Brysseliä. Eri paris sauvoilla. Vähän päälle vuoden vanhoilla suksilla. Ollaan yhteydessä vapaussoturi@gmail.com. 1. maaliskuuta ja lievä plussa keli. Hurtta, sano jotain. Sano vuh. Etkö sano? Joo, joskus sitä onnistuu koiraa saamaan matkiin vaikka kissa. Se on moro. Yhteydenoto vapaussoturi@gmail.com. Jatketaan valkoisen tulevaisuuden merkeissä sinivalkoisen taivaan alla. Se on moro.